et oo saanut ennen puolta päivää. Ja sain pian unikeon maineen, ja sitähän olen vieläkin. Mutta se onneksi sallittiin ja sille arvo annettiin. Pyjama päällä tulin alas pianon ääreen, ja lauluja soitin ja lauluja lauloin. Isä tai äiti sitä äänitti aina. On niitä nauhoja jossain vieläkin kasapäin. No kukapa niitä jaksaisi kuunnella, mutta ovat vähän tallessa. Lapsuuteni päivät mä muistan. Olin 15, kun täältä lähdin.